Jukka Karjalainen, Suomen Cupis Oulussa Ropsia vastaan 0-3 voitto. Mitkä fiilikset? No todella hyvät fiilikset, että 0-3 taululla, niin mikä siinä? Helppo hymyillä pelin jälkeen. Mitä sä näkisit, mitä asioita parani sieltä Kokkolan pelistä? No olihan tää niinku joukkue, että kokonaisvaltaisesti paljon parempaa pelaamista. Meidän prässipeli toimi mainiosti. Ja jaksettiin tehdä sitä 90 minuuttia. Jos meidän niinku puolustuslinjan pelaaminen oli paljon varmemmalla tasolla, niin pystyttiin paljon kehittymään. Niin, ja siellä varmaan Kari Salmen opeesta tehty hyviä asioita, kun puhet tuntuu olevan hyvässä kunnossa tosiaan jakson prässätä koko 90 minuuttia. Kyllä me ollaan satsattu paljon meidän fyysiseen harjoitteluun, ja se on ihan selvää, että jossain vaiheessa se alkaa näkymään. Ja nyt näkyy oikein hyvin. Mitäs noista maaleista, ensimmäinen vapaapotkusta? Pahkasalla on noita treenin jälkeen ja yhteydessä paljon harjoitellut. Joo, hienoja maaleja jätkät teki tänään. Vapaapotkusta eka maali, se oli niinku alelle ihanne paikka, mistä pääs vetämään sen. Ja noista se on tehnyt vapareita harjoituksissa paljon. Muutenkin ne kaksi muuta maalia, niin hienoja kombinaatioita. Ollaan päästy niihinkin tällä viikolla kiinni, että ollaan pystytty alkaa harjoittelemaan meidän pelirakentelua ja sit murtautumista viimeisellä kolmanneksella, ja aletaan löytää toisiaan. Miten tärkeä nollapeli puolustuslinjalle ja uudelle topparipaikalle? No varmasti todella, todella tärkeä. Tämä oli meidän eka nollapeli tälle kaudelle, ja tuli ihan ansaitusti. Me parannettiin huomattavasti meidän linjan pelaamista ja boksin puolustamista ja keskitysten puolustamista kuin mitä me ollaan tähän asti tehty. Totta kai se antaa lisäpustia, kun näkee, että harjoittelut ottaa tulosta. Ensi viikonloppuun sitten Jaro odottelee, miten siihen lähdetään valmistautumaan nyt tulevalla viikolla? No ihan samalla tavalla kuin tähänkin peliin. Analysoidaan taas tämä peli, käydään sen läpi jätkien kanssa ja pyritään parantaa vielä mitä tänään tehtiin. Että aina löytyy jotain parannettavaa. Ollaan kuitenkin vasta vielä helmikuussa ja ei ole päästy vielä edes oikein keskustelemaan kaikista peliosa-alueista. Mutta ollaan hyvällä vauhdilla, että hyvässä mallissa on niin kuin pelin rakentuminen tällä hetkellä.